Jarkko Polarikselta moi. Tässä on meidän tämän vuoden uutuusmalli Indy 600 SP. Indyssähän on käytetty uutta ja vanhaa tekniikkaa sekaisin. Eli keularunko on suositusta RAS-mallista, takarunko on vähän perinteisempi IQ-mallisarjasta. Laitteessa on 125 hevosvoimainen kaksisylinterinen CFI-moottori, monissa liemissä keitetty erittäin nopeaksi, voimakkaaksi ja myös varmaksi kehuttu. Tässä SP-mallissa on Foxin kaasuiskarit ympäriinsä. Ne riittää valtaosalle kuljettajia. Indy on suunniteltu reittikelkaksi. Tänä vuonna on 2 eri lehteä tehnyt vertailun reittitykeistä ja tämä on valittu hintalaatusuhteeltaan parhaaksi sekä tämä on pärjännyt myös 800 kuutioisten kanssa ihan mainiosti nopeudessa. Kaikkien näiden ominaisuuksien lisäksi Indyssä on hintalaatusuhde erinomainen. Tähän noin 10 000 € hintaiseen moottorikelkkaan kannattaa tulla tutustumaan Polaris-liikkeessä.